Siitä lähdetään katsoa tällaista maisemaa täällä, mikä täällä on. Sielun maisema. Mennään välillä tänne päin. Resepti-appi, missä pitää mennä kikkurapäältä kyselemään, että koska kikkurapää mahtaa sieltä kirjoittaa sen reseptin. Mä vähän kerron teille tässä nyt yhden tapahtumasarjan taas. Siis mä en oikein ymmärrä, miten tää menee täällä. Näköjään sitten ei voi enää luottaa mihinkään. Siis menin tohon Harjun terveyden tohon, mikä tää, joku vastaanotto on toi jo, infektiopuolen vastaanotto. Soihja ja juttu sille jutulle. Se katteli, joo tää on selvä tapaus. Sit siihen tuli joku toinenkin hoitaja, mikä vaikutti sille, että se on ollut pidempää hommissa. Oli sit sitä mieltä, että joo. Tulee muuten selvä uuden vuoden lähetys sitten, että antibioottikuuri lähti pyöriin. No, PTV. Se sanoi mulle, että joo, ei tässä tarvi lääkäriä tähän lähtöön ollenkaan, että hän äärää sulle antibioottikuuriin ja särkynäkkeen. No mä kysyin, että milloista näkyy siellä kannassa. Puolen tunnin sisään. Lähin tuonne Nastolan apteekkiin. Ei ala jumalauta kuulumaan mitään röyhtee missään. Siellä tunnin oottelin ja kattelin sit hommat, että ei vittu, ettei tää voi tälleen. Pääseekö tästä nyt ollenkaan myös? Tää ei nyt voi tälleen mennä. Suti. Ja mä ajattelin, että ei helvetti. En mä enää kestä tätä kipua, että mun on pakko lähteä takaisin. Lähden nyt kyllä tohon vastaanottoon takaisin. Se oli mennyt kiinni. Sitten mä menin kiire vastaanotolle. Ja kun siinä mainostetaan sitä digiklinikkaa, niin niin mä rupesin niinku sieltä vähän niinku siinä odotushuoneessa jo kyselemään, että mikä tää juttu oikein on. Niin
tää oli tää lääkäri. Ulkomaalaissyntyinen, joo. Mä en tiedä, miten tää oikein menee. Miten voi mennä silleen, että lääkäri tekee niinku päätöksen olla antamatta reseptiä ilman, että se edes näkee? No, sit mä menin takaisin tosiaan siihen ja... Aika huima paikka muuten toi Lahden keskustelu. Siellä pyöri tällainen Itämaan musiikki ja mäkin laitoin siihen yhden kappaleen soimaan. Te saatatte ehkä tietää, kun käskee on kappaleen nimi. Laitoin sen siihen soimaan täysille. en mä siis tolla toimintaa kannata, mutta nyt vaan hirtti niin kukin. Ja sitten se sattui se lääkäri kävelee siinä vastaan. Mä vaan niinku totesin, että sinähän jumalauta määräsit sen lääkkeen, tai et määrännyt ollenkaan, vaikka hoitaja sanoi näin. Miten sä voit tolleen tehdä ilman, että sä et edes näe potilasta? Sitten se otti mut jonon ohi siitä niinku... Mä olin kyllä sitä ennen sanonut, että tässä on nyt sellainen homma, että joko mä saan sen reseptin, tai sit tulee vartija ja resepti, tai sit tulee poliisivartija ja resepti. Ihan voitte valita sen helpoimman kaavion mukaan. Mä en niitä kovin paljon meinaa, noita tollasia särkylääkkeitä ja noita tossa ollut kerjäilemässä, että... Milloinkohan viimeksi? On siitä ainakin vuoden päivän aikaa. Kyllä niitä tarpeeseen pyydetään. Silloin niitä pitää saada, kun... On sellainen tilanne. Nyt on oikeesti toi, tossa te näette ton tuleuksen tossa. Se on siinä yli viikon käytännössä ollut. Ja No, kunhan sais tän nyt ohi menemään. Sais ensinnäkään nukuttua. Viime yönä heräsin tunnin välein. Jos ei herännyt kuselle, niin heräsin kipuun. Ja siihen, että tuntuu, että ei saa henkeä. Se johtuu taas tosta, kun toi on niin laajentunut tossa. No! Se edellyttää sen, että pitää aina pitää ääntä. Mä en ymmärrä, mikä siinä on. Joo, ja luin käypähoitosysteemi. Jos yli viikon kestää, niin sit tarvitaan kyllä jo jonkunnäköistä roppia. Niin tää oli alkuun kirjoittanut, että menee itsekseen ohi. Vitut se menee itsekseen ohi enää tässä kohtaa. No nyt mulla on tossa. Tulee muuten selvä uusi tuossa kefeksiin, mikä vedetään tossa sitten naamani. Ei se mitään haittaa. Kerkeehän sit rilluttelee. Tai en mä oikeastaan, kun ei oikein hirveesti tee silleen mieleen. Töitä. Ei tää mikään uusi juttu, että uutena vuonna ollaan selvinpäin. Juodaan kahvia. Mielaseminen on kyllä oikeasti aika tuskan takana. Jatketaan harjoituksia. Kyllä tää kuulkaas tästä. Mennään tällä. Jumalauta, anna hoitoa, niinkö? Pyydä vartija paikalle. Siis te ette vittu anna hoitoa täällä. Omalle terveysasemalle yhteys.
Ehkä se voi syölkää tulee. Ehkä se voi syölkää tulee. Kiinni. Päivä. Morjestaan, Pasi. Mulla on siis kamera tässä pyörässä. Oman oikeusturvani täällä. Yes. Hei, nyt pitäis lähteä. Ongelma on nyt sellainen. Kertokaa. Että tossa on, katsotko täällä? On turvaksissa. Kyllä. Olen diagnisoitu sylkirauhasen tulehdus. Joo. Ja mä kävin eilen Lastolan TK:ssa. Joo. Sieltä mut opastettiin kaupungin sairaalaan. Joo. Mä kävin sit siellä. Suomalainen hoitaja katsoi tämän ja totesi, että se vaatii antibioottia. Joo. Mutta se lääkäri, mikä ei ottanut mua edes vastaan, se kieltäytyi kirjoittamasta sitä antibioottia. Joo. Mä menin Nastolan apteekkiin ottelemaan sitä helvetin reseptiä ja sitten niinku alkanut kuulumaan, että mä hiippaan nyt takaisin sinne keskussairaalaan tai kaupungin sairaalaan. Se sattui se saatana sama lääkärin kävelemään, se oli muuten Abdullah nimeltään. Joo. Ja mä sanoin, että nyt saadaan nukko, kirjoitat sen p***nä reseptin mulle, että mä oon nyt oikeesti kipeä. Joo. Tää on mennyt koko ajan pahempaan suuntaan viime yönä, mutta meinas tuli oksennus, tai tulikin oksennus sille, kun toi on sylkkirauha, niin erittää kaiken maailman juttuja. Sitten mä oon ollut kuukauden, olin tuossa sädehoidossa, joka aiheutti mulle anemian. Nyt mä haluan vaan sitä hoitoa. Et saaks sen hoidon nyt se sieltä poliisivankilasta ovesta viimeksi. Siellä kävin mua hoitamassa mä lähet täältä ennen kuin mä saan hoitoa. Sinne on mitään tarvetta mennä sinne poliisivankilasta. Kuka mulle järjestää hoidon? Näitten tehtävä on järjestää mulle jumalauta hoito tähän asti. Mä hoitaa, mutta ne on kattonut, että sä et nyt tarvi hoitoa, niin me ei voida siihen vaikuttaa. Niin, mutta jos te pakotatte mut tästä lähtee, mä tuun tänne puolen tunnin päästä uudestaan. Julkisalan suojaamista varten te voitte vaikka viedä mut koppiin, mutta sitten kun mä pääsen kopista, sitä kertaa se, että se harrastaa yli 12 tuntia. Joo, näinhän se on. Asi, sä oot kuulemma saanut antibioottikuurin sieltä. Olen saanut, mutta kun se ei auta paskaakaan. No se ihan päivässä, se ei ala auttamaan. Mä alatkaa mua edes kunnon särkylääke, että mä saan nukkuun, niin mä lähden tästä heti lompsiin. Mä vaan haluaisin tietää, että millähän mä lähden tästä lompsimaan. Millä sä oot tänne tullut? Taksilla, Kelataksilla. Sitten varmaan Kelataksilla kotio. Eihän mä voi mennä Kelataksille ennen kuin nää kirjoittaa mulle saatana sit paperi. Siinä helpommalla päästään, kun nouset siitä jaloille ja lähdetään kävelemään tonne ulos. Mä lähden ulos. Mä voin lähteä poliisilaitokselle. Hommaatte mulle... Voit lähteä. Joo, hommaatte mulle lääkkeet sinne saatana ja ensihoidon vittu. Mä nyt tuohon meidän kyytiin lähdetään. Siellä on viimeiskin sai hoidon. Joo. Mä vaan voin kyörryttää sitten. No niin, otetaan käsistä kiinni. No niin, mennään. Ota, mä katson, että mulla... kaikki omaisuus... Mutta sä kieltäydyt nyt tästä lähtemään. Sitten mulla on semmonen tilanne, että mä tarvitsin lääkkeitä. No, sitä katellaan sitten. Primaspaania ja sit mä tarvin diabeteslääkettä. Mulla on varmaan sokerit mettässä ja näin poispäin. Joo, katellaan lanssia sitten tonne. Mut jos sut on... Me otetaan toi kamera ottaa pois, kun sä menet tonne takatilaan. Onko sun mitään ihmeet taas? Ei mulla oikein mitään ihmeellistä taskussa. Täällä nyt se täällä asuu. Osaaminen aika hankalaa. Eivät suostuneet hoitamaan, ei kuulemma tarvita hoitoa, kun akuutissa olivat sitä mieltä. Otan nyt tän hauskaa meininkiä. Nyt ollaan menossa hakemaan hoitoa tällaisesta paikasta. Täällä on tallentava kameravalvonta ja kaikki. Hienoa nyt tarjolla. Täällä on tänään saanut aamulääkkeitä. Tähän voi sitten oikeastaan soittelemaan sinne Päijät-Hämeen poliisilaitokselle Lahteen, että lääkkeet olisi hyvä saada ja tuollakin olisi hyvä saada hoitoja. Täytyy mennä akuuttiin uudestaan sitten jossain kohtaa. Päivää. Täällä on tällainen valtion kyyti tällä hetkellä menossa. Laatu on parantunut näissä kyydeissä.
on nykyään aika laadukasta tää kyyti tällaisessa rasistisissa autoissa. Et mä en pysty kunnolla puhumaan, se on se ongelma tästä. Katsotaas mitä tää kyyti näyttää. Ei vittu tää on kyllä. Ai jumala. Hei, tuossa on mun mälli käynyt. Tuolla poravi on tullut siihen. Tälläkö jää vähän isompi. Jo siis mä kerron teille tätä tarinan nyt tässä, miten tää homma kulki, että mulla on tuossa sylki rauhaisen tulehdus. Hän on viikkoa nukkunut kunnolla. Tai siis se on viikon verran vaivannut tuossa. Ja mä kävin Nastolan TK:ssa tuossa eilen. Sieltä mut opastettiin kaupungin sairaalaan. No, toi on ihan helvetin kipeä. Kaupungin sairaalaan ja suomalaiset hoitajat katteli siinä, että että tämä vaatii hoitoa. Että sä voit lähteä apteekkiin, että se resepti tulee sulle sinne. Sulle tulee resepti sinne, niin ei sitä sitten kuulu ikinä sitä reseptiä. Mä menin takaisin sinne räyhäämään sinne kaupunkisairaalaan. Sitten se käveli se jämeli se lääkäri siinä vastaamaan, että hän sääsi jumalalta tuota kattonut mua. Sitten se otti jono ohi mut sinne huoneeseen. Viimeinen mä menisin tukehtua. Mut koittakaahan soitella ihmiset sinne Päijät-Hämeen poliisilaitokselle, että mulla on aika paljon lääkkeitä. On insuliinia ja on verenpainan lääkettä ja on verenohennuslääkettä ja on pois nyt on se antibioottikuurikin tossa ja sun muuta tossa, että jos ne ei anna mulle lääkkeitä siellä, niin siitä ei välttämättä hyvä seuraa. Sitten on anemia vielä tossa ja yleinen heikkovoimisuus, niin ei vaadittu mikään tämmöistä hoitoa. Kääntäis joutuu uudestaan tuonne arkkiin lähteä, se on se. Sit vaan mentävä sinne. Se on varmaan sit vaan mentävä sinne, eihän siinä mitään. Mikäs tän kyydin numero muuten muistaa olla? 408. PH408, tällainen miakkataksi. Tää on halpa. Tällainen taksi on oikeesti aika edullinen. Mä en ymmärrä, miten tää yhteiskunta voi olla tällainen systeemi, että ei niinku anneta hoitoa. Ei vaadi hoitoa mukana, saatana. Käyvälaitosuositushan mut toi pitäis ultrata toi. Mä pitäis ultrata, että kattoo, että onks siellä sitä sylkkirauhasta kiveä. Ei nää sitä tee. No, täytyy järjestää jotain mukavaa näille akuutin porukoille. Pitää järjestää jotain hauskaa. Kyllä se siitä, kulkaa silloin, kun ne puuttuu. Kyllä se siitä vielä iloksi muuttuu. Sitten toi anemia, se näkyy tässä mun kasvoilla. Se on tämmöstä. Ai mitä. Se on taas liskojen yleensä saatana ensin. Niin nythän nää otti mut kiinni julkisrauhan suojaamista varten. Mehän ei saa pitää kuin 12 tuntia. Sen jälkeen voi kipittää taas tonne akuuttiin pyytämään hoitoa. Mä en tiedä, mä oon tullut oikeesti varmaan ambulanssin menossa. Jos en mä saa niitä lääkkeitä, niin se on sitten ambulanssikeikka.
ei se mitään haittaa. Tälleen tää yhteiskunta kulkaas toimii, että tää valitaan aina se kaikista kallein vaihtoehto. Sellee se menee. Se on taas muuten huvitsee tota. Näistä taas ennen muuten lähtee karkuun näistä lehteistä. Niin nyt jos on kiikennetalous joku, niin tulkaas tulla saa avaamaan toi ovi tossa. Tulee tuonne ahtaalta aika kampua. Ahtaalta aika kampua tulee. Ai jumalauta. Mites me sitten mennään? Ollaas me nyt Pytäjäisten risteyksessä sitten vai? Ollaan nyt Pytäjäisten risteyksessä. Joo. Helvist joo. No tää on tämmönen miakkataksi. Tää on niinku tämmönen ihan virallinen merkki tähän laajen. Miakka. Ai vittu ku sattutaan se. Miakkaa paineen. Ai ai. Joo. Sellaista se on. Joo, poliisihan tekee mitä tekee, se on. Nää on vähän tällaisia. Mutta onhan se nyt tietysti ihan hyvä homma, tästäkin tulee valtiolle kuluja ja hyvä niin. Mahdollisimman paljon kustannuksia vaan tänne yhteiskunnalle, niin hyvin pyyhkii. Se on ihan jees, toimittava. Mutta hoidon mä meinasin tänään saada, tavalla tai toisella. Hoidon meinasin saada tavalla tai toisella tänään. Täällä on kunnolla kamera valvonta. Mä en tiedä, mistä se kamera tää on. En oo muuten liveä pitänyt. Onks kovaa muuten tehnyt liveä täällä missään? Missään tota. Mitäs virtsaamisesta julkisella paikalla muuten mahtaa saada tulemilla? Nimittäin jos mua ei viedä hoitoon, niin heitetään pihalle, niin kyllä mä menen tuolla poliisilaitoksen eteen. Sitten tota, hoitamaan tarpeeni. Se on vaan näin. Nää mitään huoli-ilmoituksia tuossa on tehdä, mutta nyt me ollaan jo tässä tota. Nyt me ollaan jo tässä tota tällaisessa paikassa. Hittinen 12 tuntia saa pitää maksimissaan kopissa. Eli mitäs se kello nyt sitten on? Katsotaan milloin tää pääsee. 13. Se on jo työllä annettava pois. Onhan mun koko aika tässä saatana kipuja. Tossa noin. Tää on ihan älytön. Kyllä se jotenkin se hoito pitäis nyt saada. Katsotaan miten se onnistuu. Kohta alkaa poliisilaitos häämöttämään. Katsotaas minkä näköistä täällä on. Katsotaas minkä näköistä täällä on. Nytkö päästä?
päästään jo perille. Joo. Hetkinen, missä me ollaan? Ai kyllä me ollaan tässä ihan oikeassa osoitteessa. Nonni. Taas mitä täällä on. Mitä täällä nyt sitten? Ollaanko me nyt jossain sisällä? Vai aukeeks tässä joku ovi? Mikä tässä nyt aukeaa? Eikö se jostain portista mentiin sisälle tänne? Tällainen turvakaukalo. No niin, mä lopetan tänne, että mä saan tämän puhelimen kiinni, ettei tätä tarkasteta. Hei hei. Se on muuten ensimmäinen kerta, kun mä pääsen poliisiautolla terveyskeskukseen. Vittu, että on muuten kun oikeasti systeemit kipeä. Akuutisoitiin sitä mieltä, että ei vaadi hoitoa. Sanottiin poliisille, että joo, ei vaadi mitään hoitoa. Täällä lähti rattaat tyssyt pyörittää. Täytyy sille muijalle viedä papereita. Katseltavasti tässä on tämä teidän hoidon arviointi. Sitten sanottiin, ettei saa ajaa omalla autolla, kun on lääkekuurin päällä. Mennään sitten taksille. Ääni on taas tämmöinen matala. On tää kyllä synkkää. Sairaalassa ja mä menen kohta teho-osastolle tuossa tarkkailuun. Ja tulehdusarvot oli eilen 178. Ja akuutin vastaanotto oli sitä mieltä, että ei tarvitse hoitoa, että tää menee itsekseen. Nyt mä oon menossa teho-osastolle. Tällaista hoitoa täällä. Täällä on kyllä hyvä hoito ollut. Ei oo mitään. Täällä on... Tänään vedettiin auki toi tuosta noin, jollain piikellä mentiin sinne ja sieltä lähti jotain mätää pois näillä. Kyllä tää tästä kuulkaas vielä toivottavasti elämä muuttuu. Mutta joo, teho-osastolla ainakin päiväksi ja sitten sieltä pois katsotaan, mitä tuleman pitää. Väliaikatiedon meille sen teille kertoo, ettei teidän tarvitse ihmetellä, että missä mä oon. Täällä mä olen sairaalassa. Joo, Pasi on päässyt putkasta. Putkan kautta teho-osastolle. Näinhän siinä kävi. Eli suomen kerralla sanottuna siinä kävi silleen, että miekkataksi vei mut oikeesti tuonne vastaanotolle ja vastaanotolta tuli sitten yllätys, lähete tänne akuutti 24, mistä alkuun mut tuonne haluttiin pois. Tällainen meininki täällä. Mut nyt on ollut kyllä asiantuntava palvelu. Nyt on jopa hyvä olla. Tosin tässä ravintolassa on näköjään nämä tuotteet aika hyviä, mutta on huolellisen haistuvat. Mut katsellaan tässä. Antibiootit tippuu siinä ja mennään tällä. No nyt Riikka täytyy sanoa, että joskus pitää vähän nähdä vaivaa, että saa sen hoidon. Pitää oikeat henkilöt löytyä, että pääsee hoitoon. Mut nyt mä lopetan tänne. Mä en tiedä saako sieltä teho-osastolta striimailla, mutta ja mähän en striimaile siis kenenkään muiden juttuja, konin juttuja, mutta ensimmäisen kerran tuossa pystyin äsken juomaan lasillisen vettä, että on ollut vähän heikko, kun toi syöminen ja juominen 4 päivää. Katellaan tällä. Hei hei. Nyt on alkanut jo niin kuin silleen parantuminen, että oli ne tulehdusarvot vielä 160-150, mitä ne oli. En pääse tänään himaa. Tänään on
kerron teille päivän kohta, mikä täällä on tää päivä tänään menossa. Tänään on semmonen päivä kuin 30. päivä 12. ja mä en tiedä, onks tää lauantais tää nyt on sitten sellaista päivääks me eletään. Mutta on sen verran ylhäällä vielä tulehdusarvot, ettei kotiin, ei. Suunta on oikee, niin sanottiin mulle. Että oikeeseen suuntaan ollaan menossa ja hyvä niin. On tässä jo vähän paremmin, se on lauantai-päivä. Saa nähdä vielä tää kuin uusi vuosi sairaalassa. Nyt olisi kova sana se läppäri, voisin vetää täältä sen lähetyksen nimittäin. Täältä voisi tempasta lähetyksen menemään, mutta tällaista tää on välillä. Se aina onnistuu. Jees, enkä mä tiedä, onko siellä, ei ole hedareita, ei mitään. Että. Semmonen tapaus. Mutta täällä tuli nyt kahvia, nyt antoi lääkäri luvan, että se on varovasti alkaa syömään. Mä en ole 5 päivää nimittäin syönyt mitään. En ole nimittäin pystynyt nieleskelemään. Ja tähän tuli tämmönen aamupala nyt sitten, että tommosella nyt lähdetään menemään, että katsotaan, mitä tästä nyt tulevan pitää. Semmosta. Teho-osastolta tänne saavuttiin, tai siis tää oli pitkä reissu, miten tänne on päädytty. Ihan ensin mentiin kaupunginsairaala, siellä ei määrätty ja antibioottia, ja sitten jouduin menee uudestaan sinne, sit sai antibiootin ja särkylääkkeen, ja sit sen jälkeen haettiin tuolta, yritettiin mennä akuuttiin, akuutti soitti mulle poliisit. Poliisin putkan kautta mentiin sitten Nastolan terveyskeskukseen. Nastolan terveyskeskuksesta mentiin kotiin vielä 9 yöksi. Sitten mentiin aamulla Nastolan TK:hon. Ja sieltä ambulanssikyydillä sitten niin kuin tänne putiikkiin ja teho-osastolle. Ja teho-osastolta sitten tänne. Että eikö nyt olisi ollut vähän fiksumpaa ottaa suoraan siitä akuutista ovesta sisään? Ei, ette mitään hoitoa tarvitse, niin sanoi hoitaja mulle. Tällainen tapaus. Mutta nyt näyttää kyllä valosalta, että nyt on kyllä oikeasti hyvin asiat. Tälleen. Sitten tämä on niin hidas tämä vehjä. Mä vedin tälle tehdasresetin. Tämä on nyt mun koti tässä, niin tämä huone, ainakin huomiseen asti näin näkyvin, niin katsotaan. Tehdasresetti tälle vehkeelle. Nyt se vastaa muuten paljon nopeammin. Tässä on nyt tämä oma hommansa. Tässä nyt pitää naputella kaikki parametrit, mutta onhan tässä. Tässähän on nyt aikaa. Missä olet? Olen Suomessa. Samaa mieltä. Noin. Tää on ärsyttävää. Mitenköhän tää muuten juridisesti menee oikeasti? Mä naputtelen täällä ja hyväksyn näitä juttuja. Katsotaan, mitä täällä on verkkoja. Täällä ei ole yhtään verkkoa, minne mä pääsisin. Mikähän toi vieras juttu on? Toimiiko toi yhdistiksen mukaisen? Täällähän pääsee kohta YouTubeen tällä vehkeellä. Se olisi kiva kyllä se. Mikähän niminen tää voisi olla? Laitetaan nyt vaikka makuuhuoneeksi, tää vähän semmonen on. Seuraava. Nimeni on makuuhuone. Antenni, digitaalinen, hae. On nää kyllä helpoksi tehty nää hae. Tällaisessa normaali antenniverkossa, missä ei ole niinku sitä, tätä ja digitaalista ja kaapeliverkkoformaattia ja sun muuta ei ole sekaisin. Niin.
tää pitäisi alkaa kohta pelaamaan. Pitää mun painaa seuraava. Hakiks se muuten ne kanavat? Ei se hakenut niitä vielä. Mun täytyy ne manuaalit tossa kohta hakea. Ja siitähän ne lähti hakemaan. Tämähän alkoi vaikuttaa muuten hyvältä. Ja 5 päivän jälkeen ateria. Ei suinkaan viimeinen ateria, vaan ateria kuin ateria. Katsotaan, mitä herkkuu täältä löytyy. Oi että sentää, kattokaa nyt. Tällaista tuli tänään. Nyt mä sain jo näkymään tänne laatuviihdettä. Ensimmäinen ateria 5 päivään. Alkoi vähän kirveltää tuohon pallukaiseen. Olisi siinä vielä kohollaan, mutta tota. En mä tiedä, kyllä tää on. Kohta mun täytyy varmaan painaa taas tuota pelkäysnappulaa tossa mulle. Tota. Alko tuntuu taas. Nyt tuli sellainen tunne, että on muuten jomottanut pidemmän aikaa. Se tuli nyt se jännä jomotus tuohon. En tiedä, täytyy katsoa, mikä tää homman nimi on. Se alko nyt se mässäilijä täällä. Kahvia ja keksiä ja mitä toi? Niin, kello on 16 ja taas aloitetaan. Koitetaas nyt syödä. Mähän. Mies se on päivä mennyt. Ashahan tää. Nukkuessa. Hyvin menee muuta. On taas kipeytynyt vähän toi. Jotain kinkkupastaa. Kyllä se tästä. Sitten on tällainen herkullinen kiisseri. Otetaan siitä, että jaksat. Otetaan siitä. Melkein. Tipahtaa kaikki. Kiisseli. Tän on melkein kuin diisseli.
Nonni, ja sitten vähän antibioottia taas tupaan, että pärjäilee. Ja toikin näyttää tosi hyvältä, että pääsee nautiskelemaan tällaisesta. Hyvää päivää taas täältä. Saapui iltapala teetä ja sympatiaa. Karjalan piirakka ja valiojogurttia se olla pitää. Tällaiset mömmöttimet tänne nyt tuli. Näitä pitäisi laittaa pupeltaan. Ja sitten tuolla tippuu tosiaan tavaraa. Aatelkaas oikeasti tällainen valiojogurtti vuodesta 68. Niin Pasi on ollut sellainen pottaan kuseskeleva pikkuvintiä, mikä on tuollaista pupeltanut, menee, posket on roikkunut valiojogurtista ja semmoinen hymynaama, semmoinen pikkuinen hymynaama, mikä on kiukutellut, jos on ollut jogurtti liian hapanta. Semmoista se on. Iltapala. Kello on nyt 17:17. Taas on semmoinen vähän niin kuin parempi fiilis, kun on tullut särkylääkettä. Nämä tiputtaa tulehduslääkettä, kun se tiputtaa tulehdusarvoja. Ja jos äsken mitattiin kuume, niin kuumekin oli tippunut tuossa, että ei ole enää kuumettakaan. Mutta en tiedä, milloin sitä päästetään sitten kotiin, että tämä on kumminkin vielä vähän kohollaan tässä. En tiedä, voihan tämä olla niitä sädehoidon jälkimaininkeja. Mä olen niitä vitamiinijuttuja kyllä syönyt, että niitä on yritetty hoitaa. Kela ei meinen muuten korvata niitä C-vitamiineja. Alkuun. Mulla meni ennen kuin mä sain sen aloitettua, niin siinä meni vähän aikaa taistellessa. Ja monessa muussakin jutussa. Nyt tässä tulee niin kuin Kelalle laskua. Tässä tulee niin kuin laskua nyt tästä kiekasta, niin varmaan aika paljon. Ja Kelaahan ne on pakko laittaa. Niin olisiko se nyt ollut jää vähän etukäteiskatseisesti järkevämpää, että olisi niin kuin miten nyt tutut hoidettu. Tällaista tämä on tämä säästö. Täällä säästetään ihan väärässä paikassa. Nythän siellä tietysti joku mölähtää, että yhteiskunnan varoilla taas loiset siellä juhliin. Niin, tässä olisi ihan, kyllä mä olisin viime vuodet jotain, en kokopäiväisesti, mutta jotain olisin voinut tehdä, mutta nythän Orpo-hallitus pistää sillekin muuten stopin sille hommalle, että työtön ei saa tehdä enää ollenkaan mitään. Se leikkaa heti tukia, eli sun pitää saada sitten vähintäänkin semmoinen työpaikka, missä sä oot jokapäiväisesti töissä, ja siihen meikäläinen ei kykene. Ja nyt en mä kykene sitäkään vähän, että en mä tiedä, kyllä tää niinku vähän sellainen hullumaa on. Ja sit kun tässä väestö ikääntyy, niin nää terveydenhuoltokulut vaan nousee. Se on huono homma, oikeesti. No, meikäläinen menee varmaan hautaan asti tällä nuotilla, mutta toivottavasti täällä oikeasti löytyisi jonkunnäköinen ratkaisu siihen, että ihmisten terveys saataisiin jotenkin nousemaan ja pysymään hyvässä kunnossa sinne. Niin kuin, kaikista parashan olisi, että hautaan asti oltaisiin niin kuin sellaisessa kunnossa, että tarvitsisi laitoshoitoa eikä juurikaan lääkityksiä, että sellaiset normaalit hommat vaan. Onhan täällä niitä köpöttelijöitä. Kyllähän täälläkin on välillä näkyy niitä ysivitosia ukkoja, mitkä tuolla vetää. Ei ne nyt ihan sillä tahdilla vedä kuin nuoremmat, mutta kulkee kumminkin ja tekee itse ja käy ja kukkuu. Ja ei ole kuulemma mitään niin kuin hirveämpiä ongelmia.
Nyt tuli muuten pieni röyhtö suuhun. Tuli vähän sappea. No, tee maistuu paremmalle sillä sapen höysteellä. Hyvää huomenta, kansalaiset. Tänne alkoi tulemaan taas tällaista herkkua, kinkkuvoileipää, jotain sosetta ja pari nappia siitä keijua, että on kevyt olo ja sitten vähän sen tällaista kaikennäköistä. Mutta aloitetaan tällä herkkujen herkulla kansallisjuomalla, eli tällä kahvilla. Joo, just kävi lääkäri tossa, oli aamun lääkärikierros, kello on nyt niinku ton verran tossa noin, mitä se nyt näyttää, ja oli sitä mieltä, että nyt kun on ollut teho-osastot ja kaikki tässä, niin ei vielä kotiin, et tarvii antibioottia suoneen suoraan, että se vaikuttaa sit kunnolla. Eli menee uusi vuosi sairaalassa. No, se on ihan yksi ja sama, kunhan vaan paranee, niin se olisi niin kuin se olennaisin juttu. Että ei pääse tänään vielä kotiin. Mutta ehkä huomenna. Saattaa olla, että ensimmäistä pääsee. Katsotaan nyt, miten tämä homma tässä menee. Että otetaan nyt varman päälle tämä asia. Tämä se olisi kuitenkin aika hyvä asia sitten pumminkin hoitaa kuntoon. Ja nyt ei kiirehditä tätä hommaa. Joo, vielä se tarvii ottaa vähän tuosta tavaraa päivän verran ainakin, että katsotaan, nyt oli tippunut tulehdusarvot 70, että onhan nyt suunta oikea. Arvon seuraajat ja kylän miehet. Tähän tupsahti taas tällaista sinun jälkiruokaa. Mä en tiedä, mikä ruoka tää on. Tää on joku puuro. Mitähän tää nyt sitten on? Ai, mitä herkkua sieltä löytyy. Tällainen satsi tähän tuli nyt sitten. No niin, aletaan maistelemaan, miltä se maistuu. Täällä on tällainen raikkaan näköinen leipä. Ihan on maukkaan olosta. Sitten katsotaan, tässä on jotain outoa kastiketta. Tämä on porkkana sosetta. Tämä on porkkana sosetta. Sitten on tällainen... Mikä tää on? Onko tää niinku kastiketta? Joo. Tuossa on... perunamuusia. Tässä voi nyt pikkasen ehkä olla isompia nämä annokset mun mielestä, mutta... Ja sit yksi, mitä mä en ymmärrä, niin... josta terveellisyyttä niin kuin haetaan, niin mun mielestä täällä ei pitäisi olla margariinia, ellestään vaan voita. Ja rasvaton maito pitäisi vaihtaa ehdottomasti tuohon luomumaitoon. Se pitäisi olla, tosiaan mä voin vettäkin ottaa tuossa, mutta toi on varmaan sinistä maitoa, mutta siis kumminkin. Mä olen vakavasti sitä mieltä, että noi prosessoidut ruuat on se kaikista suuri ongelma. Mut se on halvinta. Näin mennään ihmisten terveyden kustannuksella. Tää homma pyörii. Niin se vaan, kuulkaas ihmiset, menee. Sitten tämä tässä. Maistetaan muuten, mitä se oikeesti on. Tää on... aika mautonta. Sanokaas muuten, mitä tää on. Tää ei niinku maistu miltään. Tää on lämmintä, tällaista juoksevaa. Mikä, onks tää mannavelli? Siis kyllä tässä jotain pientä makua. Jotain manna velliin.
miten mannavellia? Jees, se on varmaan jälkiruuassa tarkoitettu. Syödään nyt tää. Mut kun tonnehan se niinku menee. Jos ette ihmiset tiedä, niin se menee yleensä tästä putkeen pitkin tonne alas. Niin tota, nehän sekoittuu siis sieltä. Nämähän vois laittaa vaikka yhden lautaselle ja sotkee keskenään ja antaa mennä vaan. Mut joo, niinku keittämällä. Kohti uusia tuulia. Näin se menee. Seuraat Suomen seuratuimman sylkirauhastulehduksen hoitoa. Hoito alkaa olla jo purrus silleen niin hyvin, että pystyy jo vähän tekemään kunnolla videoita. Ja suunta on oikea, mikä on tietysti erittäin miellyttävä asia. Hyvää oli muuten toi. Eikä se nyt tarvitse tällaisen sairaalaruuan olla niin rimpan päälle. Mun mielestä olennaisinta on, että saadaan ukkokuntoa. Kyllä sitä sitten kerkee tuolla pitkin pizzapuffia sun muuta ramppaamaan silloin tällöin, jos tarvitsisi vaatii. Ja kelasen sua. Mut kyllä mä nyt toisin ehkä vähän verenpainetta tuohon laittanut, siis silleen niinku, tai ehkä ei. Mut en tiedä, jotain hyvää makua tähän olisi voinut laittaa. Olisiko tämän voinut keittää vaikka siellä eilisissä kastikekattiloissa, niin kun nehän voi laittaa sen, siis miettikäs nyt ihmiset. Hyvää makua, terveellisesti. Niin jos sä keität, vaikka paistelet jotain lihaa, heitä sitä kattilaa menemään. Ota sen paistamisen jälkeen, kun se on tyhjentynyt, niin siihen jää paljon sellaisia rasvoja ja mineraaleja, mitkä on aika pilaantumisherkkiä. Niin laita se pakastimeen. Silloin se ei pilaannu ollenkaan ja näin. Niin seuraavana päivänä, kun rupeat tekemään vaikka tuot mannavelliä tai puuroa, niin tee se siinä, sitten siinä eilisen päivän paistinpannussa. Avot tulee muuten hyvä semmoinen pikantti säväys siihen ruokaan. Ja sitten syödään ihmiset ne lautaset tyhjissä. Nyt maistetaan tuota jälkiruokapuolta, mitä tää nyt sit on. Katsotaan, mä en yhtään tiedä, mitä tää on. Se on tällaista. Tää on onpas kirpeän makusta. Tää on jotain. Tää on mahdollisesti raparperin kiisseliä. Oikee maukkaan makusta. Vähän tää narskuu suussa, että jonkun mielestä tää on varmaan sen takia sitten huonoa, mutta mun mielestä on ihan hyvä. 7 toimittaja lainatakseni. Tuo koostumus. Mä veikkaan, että sen takia tää monelle tippuisi. Mut mulle tippuu ihan hyvää. Ja tuota maukasta ja raikasta ja ravitsevaa. Joo, mä oon tossa päätyhuoneessa ja tota olen näköjään aika lailla ylimmässä kerroksessa. Tuossa on muuten heti näköjään tukariantennit, sen takia täällä toimii systeemit hyvin. Uudella puolella olen ja kattokaa, miten kaunis ilma tuolla on. Siis oikein hieno ilma ja kaikin puolin elämä hymyilee kohta taas, kun saadaan ukkokuntoa täältä. No niin, sitten vedettiin pienet unet tuossa ja tähän tulla tupsahti taas tällaista herkkujen herkkuja. Sittenhän tulee kaveri, jota kiisseliä tai jotain, en mä tiedä mitä tää on tällaista. Ihan hyvää tää on, ei siinä mitään. Maukasta. Päivää, täällä taas tuli tällainen annos tänne. Ensimmäinen annos on ilmainen ja sitten kun jäät koukkuun,
kurkkuun, niin sitten aletaan työntämään lisää. Mitäs täällä on niinku tarjolla? Täällä on tota... Täällä on jotain herkullista. Mitähän tää muuten on? Täytyykin oikein maistaa. Tässä on nyt kaiken näköistä. Mitä tässä muuten on? Tuolla on jotain makkaraa vähän sen tarjolla. Täytyy tutkia mitä nää on, mutta kokeillaan nyt tällaista tästä näin. Mitä tää on? Tää on jotain... Tää on puuroa. Ei, tää on... Ei, kyllä tää on kaurapuuro. Joku juttu. Taidan uhrata ton keijun tonne sekaan ja leivän päälle noi jutut. Täytyy sanoa, että kyllä tollanen mä en tiedä oikein mitä tää puudolta tää maistuu. Oikein hyvältä maistuu putra. Tosin se voi johtua siitä, että mä olin 4 päivää syömättä, ettei, tai itse asiassa 5 päivää. Ei pystynyt syömään ja juomaan mitään. Nyt kun on päässyt tähän, taas tähän systeemiin, elämänkulku mulmaan kiinni. Tämä on kuin suudelleen syntynyt. Onko oli suudelleen syntynyt kukaan? Tämä elämä. Hyvää on. Sitten tuossa on tollasta. Mä en tiedä yhtään mitä tää niinku on. Maistetaas. Tää on jotain tomaattihimmeli. Täällä ainakin yritetään vitamiineja tunkea. Ei mun mielestä ole mitenkään niinku mikään erikoinen kurmennautinto. Mutta tota... Ihan terveellistä tää varmaan on. Tässä maistuu tomaatti. Olisiko tää jotain tomaatti? Kylmää. En oikein tiedä mikä tää on. En oikein tiedä. Mitä toi oli, mutta se tuli syötyä. Sitten tänne tuli tällainen kuppi. Mikä tää nyt sitten on? Tää on vähän makeeta, tää on joku jälkiruoka. Tää on ilmeisesti kaurapuuroa tai jotain. Mä oon tää riisipuuro, mitä tää oikein on? Mä oon tän näköistä. En mä oikein tiedä mitä tää on, mutta ei tää mitään pahaakaan ole. Kyllä tää on ihan tosi hyvä makusta. Suolatonta niinku. Sairaalan ruuat aika pitkälti on ja... Mut ei tää nyt ihan mautontakaan ole, että... Ihan hyvälle hyllään maistuu. Et jos tää nyt on näkemys siitä terveellisestä ruuasta, niin... Mulla ollaan aika vähän kaukana siitä. Mä tähän heittäisin... Kyllä mä tähän iso poinappi pippaisin. Ihan. Siinähän on sitten tietysti nämä verisuonitaudit. Toi seinämien kalkkeutuminen ja raspa jää sitten siihen. Ja... Ettei vaan olisi sitten pallolaajentuma seuraava reissu. Kyllä tässä nyt on ihan liikaa näitä muistutuksia tullut tästä. Kuolevaisuudesta. Mut siitäkin voitte olla ihmiset ihan varmoja, että ei täällä kukaan ikuisesti aikoja nää olemaan.
tähän muotoon ainakaan aika lailla varma juttu. Yritetään kuitenkin jollain tavoin pärjätä. Tällaista makkaraa tuli tähän. Hyvä. Oikea. Maukassa sit se. Jälkiruoka siitä. Syödään kiltysti ja mukisematta. On tällainen. Tää on jotain rahkaa. Olisi kiva tietää näiden valmistusreseptit. Ei nää varmaan ei näillä kyllä ravintola pystyssä pysyisi varmaan näillä sapuskoilla. Mut on tää ihan hyvä. Ei siinä mitään. Joo. Kyllä nälkä pääsi kyllä siirtymään vähän matkaa eteenpäin. Kiitos Jeesus ruuasta. Tää oli ihan... Ai että tuli muuten oikein semmonen kylläinen olo. Ruuasta, Jeesus, aamen. Siihen se taas jysähti. Tätä vuotta on jäljellä vielä suurin piirtein 4 tuntia ja 27 minuuttia. Ja tässä on nyt tämän vuoden viimeinen ateria. Tältä näyttää 23 vuoden viimeinen ateria. Aatelkaa. Tällä mennään. Katsotaan miltä tää. Täälläkin on tällaista kinkkua. Kinkkua laitettu tähän leivän päälle. Tää on oikein hyvä. Tässä on paljon jogurttia. Tuntuu muuten vähän oudolta, että vaatteita pitää vaihdella, kun mä yleensä teen sillä, että mä laitan vaatteet pesukoneeseen, mä kattelen siinä vähän aikaa telkkaria ja se pone pyörii siinä ja sitten mä kuivallan ne vaatteet ja heitän ne niskaan. Täällä pitää vaihtaa vaatteita, kun mä oon tottunut, että mennään sillä samalla värillä koko vuosi, se on hyvä. Kyllä. Juhlapäivinä voi laittaa jotain aatteen väristä. Kytettiin. Nyt mä juhlin tätä uutta vuotta tässä. Ovat pileet on. Kaiken kaikkiaan. Katsotaan, miten lapulla on huomenna. Jaha, sitä sitten on herätty ja toi on siirtynyt yöllä tonne. Se oli tässä ja siellä on ilmeisesti sitten tullut lääkettä. Kahden aikaa tulee lääke yöllä ja saada hiippaan ja sitten se hoitaja. Nyt tänä yönä mä en huomannutkaan. Viime yönä mä huomasin, kun se otettiin pois, kun se aina jotenkin puhdistetaan, niin mä heräsin siihen, että se kirveltää, mutta sitten mä huomasin, että se on hoitaja. Mä pääsin jo takaisin nukkumaan. Oi ai. Pääsispä kotiin jo. Se on kaikki on nyt siitä kiinni, että onko tulehdusarvot tippunut.
jos tulehdusarvosta tippunut, niin olisi ehkä pieniä toiveita päästä kotiin. On jo vähän ikävä sitä serveriä hurinaa ja kaikkea. Se on ensimmäistä 24. Oikein hyvää huomenta täältä kaikille ja hyvää uutta vuotta. Toivotaan, että tämä menee niin kuin parempaa suuntaan. Meneehän se. Kolmas maailmansota kohta alkaa ja EU-liittovaltio häämöttää ja Kiina ja Taiwani yhdistyy ja Suomi yhdistyy tuohon itäiseen valtioon ja en tiedä, kyllähän täällä oikeasti juuston ja kilohinta. Juuston kilohinta. Kuun asento vaihtaa paikkaa, se on ihan varma. En tiedä, pääsispä kotiin. Hyvää huomenta edelleen. Tänne tuli näköjään tällaista munaa. Tää on vielä lämmin. Se kannattaa syödä heti. Ja tästä tällainen terveellinen alkupala mehua. Ilmeisesti puuroa. Se puuroa. Täytyy katsoa, mitä herkkuu. Tänne taas kipahti. Tässä on tällainen puuro. Puuro tuoksuu tosi hyvälle ja sitten on tota leipää. No, laitetaan vähän voita ja tällaista. Muna meni jo, oli hyvä. Olis mennyt kyllä useampikin muna, kun olisi ollut vaan tossa ihan hyvää puuroa. En tiedä mitä puuroa tää on, mutta kelpaa oikein maukosta. Ei ole valittamista. Se vielä vähän tuntuu. Kyllä se vähän tuntuu siellä se palluainen. Täytyy nyt tuon lääkärin kahvia jutella. Nyt sitä aamukahvia. Kyllä se on hyvää. Täytyy nyt toivoa, että toi... Mulla on nyt sitten tämän vuoden puolella, mulla on kontrollia yhteen sun toiseen paikkaan, että katsotaan nyt sitten, että miten tää homma menee. Nyt näköjään tulee verikoe tähän. Ja se on sitten viimeiset antibiootit sairaalassa. Nyt oli tulehdusarvot 40, etteiköhän tästä kotiin jo pääse luiskahtamaan. Siitä vielä viimeiset vetäsyt sinne ja tota, sitten hoitaja on sitä mieltä, että tästä pääsisi kotiin. Otetaan nyt vielä se lääkärin siunaus, niin tota, josko tämä olisi tässä. On se vähän kohollaan vieläkin, tai se on ollut itse asiassa monta kymmentä vuottahan se on ollut kohollaan, että täytyy nyt sitten jossain kontrollikäynnissä tuolla. Mä oon nyt ton poliklinikan kirjoilla, niin täytyy nyt sitten jutella, että mitä tolle tekee, ettei se pääse uusimaan. On tässä kaikki ihmeellisiä vaivoja olla. Jees, odotetaan nyt tota vielä tossa noin, miten se menee. Kattokaa, miten hieno päivä siellä on tulossa. Pakkaspäivähän siellä on, parikymppiä pakkasta, sen näkee tosta ikkunasta jo oikein. Että siellä on kyllä kylmä, mutta tällaista. Kaunistahan siellä. Viimeiset tipat. Kohta loppuun nimittäin. Näillä näkymin viimeiset tipat sieltä. Terveyttä letkua pitkin alas. Ainakin toi on toi juttu ihan loppu. Sieltä tulee nyt sitä terveyttä tupaa. Tolla taas jaksaa. Just kävi lääkäri tuossa äsken ja tulehdusarvot on tippunut jo alle 40 kurmille koti ja mars. Mä käyn nyt ensin suihkustuolla ja vaihan vaatteet ja reseptit kirjoittaa tonne ja sit lähdetään menee. Muuten valmis lähtemään. Pistetään tosta
Mä kattelin omia Lapin videoita. Kiva niitä on katsella. Miksei se mene kiinni? Noin. Eiköhän tässä jouda jo kulkaas lähtemään. Kiitoksia hoidosta. Kun tänne pääsi hoitoon, niin sitten oli hyvä hoito. Nyt ollaan taas back in business. Nonni, pääsin kotiin. R5:lta. Osasto R5 ylikerrosta. Oli hiljainen koppi, missä mä olin. Mukava oli olla. Nyt lähdetään Kelataksilla apteekkiin ja kotiin. On tää kyllä elämä. Hyvä hoito oli kyllä, ei ole mitään valittamista hoidossa. Nyt mä vaan mietin, että mistä mä pääsen ulos, exit. Pääseekö täältä? Oven avaus painite. Painetaan. Aukeeko se? Ei se aukee. Miksei se muuten aukee? Miksi mä en pääse täältä pois? Häh? Nytkö se aukesi? Miksei tää aukee? Kyllä mä nyt penin tästä. Missä se on? Tossa on kahvila. Nyt se sit rupes aukeamaan. Täällä kahvila jo auki. Tää aulaa ja koti. Ei ois omin voimin nää taudit tauttanut. Ei ois omin voimin tää. Nyt tarvittiin vähän terveydenhuollon apua. Joo. Sitten apteekkiin hakemaan vähän antibioottia. Tuli kahta erilaista. Mä en tiedä miten nopeasti mun pitää napata. Kai siin lukee. Ja näin. Mut joo. Nyt lähdetään. Kiitos. Okei, jos on ollut, niin se on mennyt vaan.